Kuvassa näkyy QR-koodi, jota tähdätään kännykän kameralla, joka reagoi tuomalla esiin linkin, jolla pääsee suoraan eDelfin kyselyyn, joka on valmis vastattavaksi. Napautetaan sormella sopiva kohta kaksiulotteisesta LiveDelfi-kysymyksestä. Samalla avautuvat näkyviin muiden vastaukset. Kirjoitetaan perustelu, tai tässä tapauksessa vähän excuse, kommentoidaan myöhemmin. Tämä paneeli on oikeasti näkyvissä eDelfin avoimissa paneeleissa. Linkki näkyy kohta näytöllä. Tästä demomatka jatkuu kahteen muuhun kysymykseen. Koko ajan selataan Android-puhelimen näyttöä. Kun kierros on valmis, niin näytetään muutaman näytön sieppauksen kautta, miten manageri on saanut tällaisen kyselyn aikaiseksi. Tämä ominaisuus on uusi ja sitä tosipaikassa testataan Educa-messulla 24. ja 25. päivä tammikuuta 2020. Tervetuloa mukaan arvioimaan koulun tulevaisuutta. Tässä on LiveDelfi-paneelin etusivu. Näyttää tavalliselta paneelilta ja kyllä siihen aivan tavallisesti voi myöskin vastata. Siis kirjautuen ja kutsujen. Toinen vaihtoehto on kätketty hallinnoinnin taakse luonnollisesti ja näkyy seuraavassa näkymässä. Paneelityyppi valikoima on lisääntynyt yhdellä, siellä on kohta anonyymi ja LiveDelfi-tapauksessa pitää tämä vaihto ottaa käyttöön. Muita muutoksia ei tarvitse tehdä. Muuta kuin sitten kyselyn kohdalla tulee olennainen reagoitava asia. Kysely on luonnollisesti aktiivinen, mutta siinä on tullut uusi linkki kohta luo anonyymi kirjautumisviivakoodi. Klikataan sitä, saadaan näkyviin koodi, josta tämä koko video alkoi. Huomatkaa, että siinä on myöskin suora linkki tuossa alla. Myös sitä kautta pääsee mukaan. Tämän voi printata ja laittaa paperille tai pahville ja jakaa sitä käyttöön sitä kautta.